Oli kotona vesivahinko. Jaaha. Mitenkäs vakuutukset? Tapiolassa. Ne siis... Mitä eroa vakuutusyhtiöllä sitten on? Etkö sinä tiedä, ketkä Tapiolan omistavat? Omistaja ollaan me asiakkaat. Omistajillehan tulos jaetaan. Liikennevakuutuksestakin kunnon alennusta. Ei säästävältä rahat lopu. Ennen kuin talviolympialaiset pääsevät vauhtiin, me olemme jo tehneet tuloksia. 4 vuotta sitten olympialaisten järjestelytoimikunta valitsi IBM:n. Ei vain tuomaan Lillehammeriin tuhansia tietokoneita, vaan auttamaan kisojen suunnittelussa ja järjestelyissä. Jokaisen suorituksen jokaisena sekuntina. Talviolympialaiset 94. Tulosten tekijänä IBM. Nyt on tullut uusi B-vitamiini kuningas. Berex auttaa jaksamaan, kun sinulta vaaditaan eniten. Kun et ehdi syödä riittävän monipuolisesti, yksi Berex päivässä antaa sinulle kaikki tarvitsemasi B-ryhmän vitamiinit. Berex stressivitamiini ja jaksat jatkaa. Berex nuorille ja ei enää niin nuorille leijonille. Kylmä ja luminen Lillehammer. Seuraavana vuorossa kisojen suurin ennakkosuosikki. Hän keskittyy suoritukseensa täydellisesti. Pystyykö hän saavuttamaan tarpeeksi suuren siipien välin? Kyllä pystyy! Onpa upea lumienkeli! Sinunkin pihallasi käydään mahtavia talvikisoja. Mikset tallentaisi parhaimpia hetkiä Kodak-filmille? Kysyn vakuutusyhtiöltäsi, mitä kuuluu ja kuka käskee. Ja pyydä tarjous Tapiolasta.